Jos ei nyt pysy, niin ei pysy sitten koskaan. Kyllä. Niin hyvä tuoksu. Kyllä. Sivistyksen parissa. Kyllä. Teltan kasauspaikka. Kyllä. Kuulostaa simppeliltä. Kyllä. Tänään Kalajoella. Kyllä. Kokkola on saavuttu. Kyllä. Kyllä tää tästä. Kyllä. Yhtäkkiä eläinpuistossa. Kyllä. Hyvältä näyttää. Kyllä. Ja näin. Kyllä. Se vaikuttaa hei hyvältä. Kyllä. Huomattava edistystä on tapahtunut. Kyllä. Tää alkaa jo perinteeksi muodostua. Kyllä. Voiton puolella. Kyllä. Tehdään loput aamutoimet sitten vasta Prismalla. Kyllä. Aivan älyttömän hyvissä ajoissa. Kyllä. Pitäisi muistaa olla hiljaa täällä. Kyllä. Vessan kautta teltta. Kyllä. Kato, jos keksitään jotain. Kyllä. Pakettiin käärittynä on rinkat. Noni, kyllä. Huomenna mennään kerralla Simoa. Kyllä. Se selviää sitten. Kyllä. Sitten päästään kunnolla vauhtiin. Kyllä. Päivän tavoite nähdä poroja. Noni, poroja, kyllä. Ja nyt ollaan pohjoisessa. Kyllä. Kuivaniemi. Kuivaniemi, joo, kyllä. Ja painetaan Kemiin. Kyllä. Joku hyvän näköinen spotti. Kyllä. Nyt on valvottua meininkiä. On kyllä. 60 sentin jätskit. Kyllä. Hyvä, että lähdettiin. Kyllä. No kyllä. Taitaa kyllä olla. Se on hyvä juttu kyllä. On kyllä kiva näköinen piano. Oli kyllä niin hyvä palvelu, että nämä aseet on kyllä mun juttu. Että kyllä mä vielä haluan katsoa, että kyllä maistuu. Ei ole kyllä keksitty mitään tekemistä. Hienot maisemat kyllä. Kyllä toi olisi kovaa. Tää on aika pitkä matka kyllä. On kyllä hienot maisemat. Näyttää vähän siltä kyllä, että kyllä. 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 No ei kyllä siltikään.